Nyt on mies oravana tässä. Tämä pitää saada tuonne ylös. Sitten vetää tuo juttu sinne. Toi pöytä. Tää painaa tämä narukin. No tää on tukeva tää ylä. Ylhäällä on. Nyt täytyy suunnitella mihinkä me asennetaan. Hyvä isä! Varovainen Teijo siellä. Noniin. No kun se on tuolla jumissa ja... Ei muuta kuin verensi niin kauas sinne, että... Se on irti siellä hyvin. Otan ne. Kaikki ihan sotkussa. Onko se hyvä? Joo. Hyvä. Nyt katsotaan mihinkä väliin se pannaanko se tuohon. Ei oikein näytä hyvältä. Nämä oksat on vähän alaspäin. Niin se on vähän hankala. Kaikki tulee mun päälle. Mikä? Kaikki tikut ja roskat tulee mun päälle. No niinhän ne tulee. Ei se haittaa kun mulla on lasit. Onko sulla lasit silmillä jo? Oh! Miksi tässä ei ole kaulussa? No niin. Tervehdys täältä kaikille. Täällä ollaan nyt vähän niin kuin muiren yläpuolella. Ollaan semmoisessa 14 metrissä maanpinnan yläpuolelta. Ja
Tuossa on toi Tervajoki, se näkyy vähän semmosena pienenä. Tuossa alapuolella ja toi kotitalo tuossa. Tiedättekö minkä takia tässä nyt ollaan täällä ylhäällä? Meillä on täällä juhlat. Tässä on mun 70-vuotis synttärit käsillä, ettei tää nyt sen kummempaa, että kakkukin tuossa on rakkaan vaimon tekemä, joka odottaa hetkeänsä sekin. Ja sitten niin, mä oon syntynyt tässä lähellä, syntymäkoti on tossa ihan takana, tuossa puiden takana, ettei oikein niinku näy täältä jotakin tuolta välistä vähän, mutta ei oikein. Ja niin päin pois. Ja tähän kiipeilyyn jo lapsena tottui, niin se käy vieläkin. Ja Luoja on antanut sen verran voimia ja terveyttä, että mä pääsin tähän asti. Mutta tokikaan ei nyt tästä ylemmäs pääse, kun näyttää, että tästä on myrsky katkaissut ton yläosan tästä puusta. Että tässä me nyt juhlitaan, ja jos jollakin muulla on syntymäpäivä tänä päivänä 10.4., niin onneksi olkoon kaikille. Ja ei mitään, juhlitaan yhdessä. No niin, nyt on aika maistaa kakkua sitten, ja tämä on rakkaan vaimon tekemää suklaakakkua. Että näin, tästä leikataan viipale näin. Otetaan nuon tosta noin. Oliko se nyt? Näin. Näin sitten. Happy birthday to me. Katsotaan. Tämä on hyvä suklaakakku. Happy birthday to me. Otaks mie kakkua nyt? Joo. Otanko mä? Mut kun on toinen käsi ihan pihkas. Oot sä Joo. varma? Noniin, mahtavaa. Mistä mä otan tosta? Maukasta. Nanain tekemää hyvää kakkua. Tää on hyvä. Joo, ei täällä oikein. Oiskohan Hyvää se niin, että... syntymäpäivää, isä. Kiitos kulta. Eikö tää on paras paikka, missä mä oon pitkään aikaan ollut? Onko? Tää on ihan mukava, ja tietysti jos mä oikein kauan, niin voi tulla vähän kylmä, mutta aurinko menee vähän pilveen tuolla pikkusen, mutta silti on ollut kaunis ja lämmin ja mukava päivä. Tää on oikein mukava. Se on kyllä. En oo ikinä ollut tällaisilla synttäreillä. Joo, ehkä kovin moni ei oo ollut. Ehkä niitä on kumminkin on tällaisia, kun sä tiedät, kun ne käyttää niitä narujen kanssa kiipeilee. Niin, niitä Niillä on vähän kovempia puitakin kyllä kuin tää. Tämmönen suomalainen kuusion ystävä täällä. Tää on hyvä, ja näin kun se on mennyt, niin on vahvistunut nämä yläokset sitten. Ja tässä on tukevat oksat ja tää on tukeva puu. Ja onko sulla ikinä ollut kakkua kuusessa ennen? No, täytyy tunnustaa, että eka kertaa. En muista syöneeni kakkua puussa. Mahtavaa. Odotan nyt. Tämä painetaan. Nyt hän soittaa business-puheluun. Kuka soittaa? Sinä. Nyt kuule. Tuo ja... Terve! Täällä on kakkua vielä.